Tervetuloa Kotosalla ohjelmaan. Tänään Tiinan kanssa taas me kokkailemme. Eli teemme hyvää, syötävää, maisteltavaa, jotain vaihtelua arkiseen ruokapöytään. Ja tänään aiomme tehdä omena sipulipiirakkaa. Miten se kaikki lähtee oikein liikkeelle, tämä valmistus? Minulla on tässä sulatettu rasva pannulla ja tähän lisätään kohta näitä kasviksia. Eli tässä on sipulia, kaksi sipulia on hienonnettu, puolitettu sipulia ja sitten leikattu puolikkaaksi renkaiksi. Nämä laitetaan tuonne pannulle. Eli tässä oli kaksi sipulia. Ja jos on käytettävissä purjosipulia, niin purjosipulia voi myös laittaa tähän väriksi. Ja tätä on yksi kokonainen purjosipuli on tässä. Ja jos ei ole purjosipulia saatavilla, niin voi laittaa vähän enemmän tavallista sipulia. Ja esimerkiksi ruohosipulia voi laittaa sitten väriksi tänne joukkoon. Ja sitten tässä on kolme omenaa ja ne laitetaan myös tuonne pannulle. Eli näyttää, että ne ei melkein mahdukaan siihen astiaan, mutta kyllä ne sitten varmaan noin yksi kolmasosa sitä on jäljellä, kun ne sitten tulee tuolta hellalta. Eli näitä nyt noin 10 minuuttia haudutellaan sitten tuossa liedellä, että nämä kypsyvät. Ei tarvita ihan kypsiksi kypsentää, mutta kuitenkin haudutella jonkun aikaa. Nyt täyte onkin tarpeeksi kypsää. Voimme ottaa sen tuolta liedeltä. Herkulliset omenan ja sipulin tuoksut. Täytyy sanoa, että tämä on kyllä uusi makuelämys. Mä oon tässä viherpippureita, jota nyt laitan mausteeksi, mutta voi laittaa muuta pippuria. Ja tässä on nyt tämän salviaa. Tätä on noin puoli teelusikallista. Salvia on suhteellisen voimakas yrtti. Sitä, tämä salvian maku sopii hyvin tähän piirakkaan, mutta sitten voi laittaa jotakin muuta yrttiä, jos ei salvia ole. Ja suolaa tähän täytteeseen kannattaa myös laittaa. Nuo on kuitenkin nuo omenet ja sipulit aika makeita, niin siihen joutuu laittamaan suolaa. Ja nyt tämä seos sekoitellaan ja sitten tämä saa jäähtyä hetken aikaa tässä. Voi käyttää hyvin monenlaista tähän. Voi vaikka ihan persiljaa laittaa tai jotakin yrttimaustetta, mitä sitten sattuu olemaan. Meirami on hyvää, sopii sipulin kanssa hyvin ja monet muut, timjami kanssa käy hyvin, mutta sitä mitä sitten on saatavilla. Ja voi laittaa kokonaan pois, jos ei ole saatavilla. Kun täyte tuossa jäähtyy, niin teemme tämän pohjataikinan. Täällä on kulhossa 100 grammaa margariinia. Se on täällä jo valmiina, mitattuna. Ja sitten tähän laitetaan vähän suolaa. Laitetaan puoli teelusikallista suolaa. Ja leivinjauhetta tulee myös. Leivinjauhetta laitetaan yksi teelusikallinen. Tämä minun teelusikallinen on vähän pieni, niin täytyy laittaa kukkuralle. Ja sitten tähän on jo valmiiksi mitattu 3 desilitraa. Niin tämmöisiä tasalaitaisia sitten on 3 kappaletta. 3 desilitraa vehnäjauhoja. Ja nyt nämä ainekset sekoitetaan hyvin keskenään. Ja sitten tähän lisätään tämä porkkana sose. Sitä tulee aika kivan väristä, tuollaista vähän oranssia taikinaa. Ja tässä piirakassa laitetaan taikinaa sekä sinne vuon pohjalle että sitten kuoreksi tälle piirakalle. Ja Lea tuossa voikin voidella tuon vuuan
sillä aikaa. Ja minä otan noin puolet tuosta taikinasta. Ja sitten tämä lopputaikina laitetaan tuonne vuuan pohjalle ja levitetään sinne. Ja nyt tähän kannattaa laittaa aika reilusti jauhoja päälle ja sitten levitetään tähän vuuan pohjalle. Tähän tehdään tämmöinen pieni reunus tästä taikinasta. Ja nyt tähän laitetaan sitten kansi tästä. Tämä toinen puoli tämän paperin avulla. Nyt tätä vielä tavallaan pyöräytetään sormilla tuonne vähän alas tätä taikinaa. Saadaan se mehevä täyte tuoksuineen pysymään siellä sisällä. Minusta tämä on jotenkin vähän sellainen keväinen piirakka. Toki tätä voi tehdä varmaan syksylläkin, kun tuossa on noita omenata ihan miakaan vuodesta, mutta tuo kellertävän oranssi väri ja sitten nuo sisällä olevat vihreät sisukset, niin jotenkin se on semmoinen, tulee tätä kivaa tarjottava johonkin keväisiin juhliin. Sekoitetaan tuo kananmunan rakenne rikki ja voidellaan tämä piirakan pinta munalla. Voi voidella vaikka maidolla. Sitä kuitenkin saa vähän väriä siitä voitelusta. Eikä tietysti pakko voidella millään, mutta se jää silloin semmoiseksi vähän himmeen väriseksi. Että sen takia tämä kananmunan voitelu antaa semmoisen kiiltävän hyvän pinnan. Ja sitten tähän voi laittaa koristeeksi, mitä nyt sitten sopivasti sattuu olemaan, jotakin siemeniä vaikka. Tässä on seesamisiemeniä. Ja nytpä tämä piirakka on valmis uuniin laitettavaksi. Hyvä. Nyt piirakka on otettu uunista ja on valmis maisteltavaksi. Eli tämä kypsennettiin 200 asteessa ja noin puoli tuntia oli se kypsennysaika. Kiitoksia katsojat, että olitte taas mukanamme valmistavassa tätä omena-sipuli-piirakkaa. Makoisia hetkiä myös kotiin.